Tervetuloa vaan tähän demoon, jossa katsotaan vähän pistepilveä tämmöisen Leica TrueView ohjelmiston kautta. Tosiaan mun nimi on Lauri Rauhala ja mä oon Mertala Innovationsilla. Me tehdään tosiaan sekä tätä keilausta että pistepilvien jälkikäsittelyä. Ja tässä demossa vähän katsotaan, että mihinkä tämä ilmaisohjelma Leica TrueView pystyy ja mitä täällä pystyy tekemään. Eli tosiaan hyvin näppärästi netistä ladattavissa oleva ohjelmisto TrueView, jolla sitten asiakkaat pystyy ilman ohjelmistohankintoja tai lisenssejä käsittelemään pistepilveä. Tämän pistepilven lisäksi sitten pystytään tekemään tämmöistä niin sanottua as-built-mallinnusta, jossa sitten tämän pistepilven päälle mallinnetaan CAD-malleja ja niitä pystytään sitten pyörittelemään hiukan kevyemmin ja hiukan ehkä isommalla ohjelmistovalikoimalla. Tässä kyseessä on sulkavalainen konepaja Rauta 7. Tämä on alue, jossa on useita rakennuksia. Tämä alue skannattiin yhden päivän aikana. Täällä on 70 skannauspistettä ja 2 näistä halleista skannattiin sisältä ja muuten ulkoa tämä alue. Ja lähdetään katsomaan vähän, mitä täällä pystyy tekemään. Eli tosiaan tämä pistepilve pystyy eri tavalla pyörittelemään, zoomailemaan. Täällä pystyy liikkumaan vapaasti. Pystytään ikään kuin lentämään tämmöisellä lentokomennolla, jonka nopeutta pystytään säätämään. Eli nämä punaiset pisteet, mitä täällä näkyy, niin nämä on näitä skannauspisteitä. Ja jokaisesta skannauspisteestä otetaan myös 360-asteinen valokuva. Eli jos me tuplaklikataan yhtä pistettä, niin me päästään tänne valokuvamaailmaan. Eli täältä sitten nähdään samat asiat, mutta valokuvamuodossa. Ja myöskin täällä pystytään tekemään näitä mittojen ottamista. Eli esimerkiksi vaikka tämän ikkunan leveys pystyttäisiin tästä katsomaan tai rakennuksen katon pituus vaikka tonne. Eli myöskin täällä valokuvamaailmassa niin pystytään näitä mittoja ottamaan ja tämä käyttää taustalla sitä pistepilven hyödyksi. Mennään takaisin sinne pistepilveen, mutta tämmöisen välihuomautuksena, että tämä valokuvamaailma on myös siinä mielessä hyvä, että se on vähän kivempi katsoa, että tämä pistepilvi on tämmöinen vähän rakeinen ja siinä mielessä valokuvapuolelta voi olla monesti helppo katsoa joku yksittäinen asia, että mistä joku linja vaikka menee. Mennään tarkastelemaan tätä hallia vähän tarkemmin, eli tosiaan kyseessä on konepaja. Tässä hallissa on aika paljon tavaraa, kuten huomataan, eli aika ahdas paikka kyseessä. Jos katsotaan valokuvapuolelta, niin tämän näköinen halli on kyseessä, eli paljon tavaraa, useita skannauspisteitä siitä syystä, että näitä katveita olisi mahdollisimman vähän. Tosiaankin, niin kuin tuossa äsken näytin, niin täällä pystytään ottaa erilaisia mittoja. Voidaan esimerkiksi tuo nosturin pituus mitata tällä tavalla. Tai sitten voidaan mitata vaikka katon korkeus. Tai esimerkiksi vaikka tämän jalustan leveys. Suoria mittoja, niiden lisäksi pystytään ottaa sitten vaikka lieriömuotoisten osien mittoja, jonka tämä pistepilvimalli itsestään tunnistaa. Eli tässä on lieriömuotoinen tämmöinen akseli, ja kun me klikataan, niin se automaattisesti tunnistaa, että tuosta osasta ei tunnistanut, mutta kokeillaan vähän eri kohdasta. Niin tunnistaa. Kyseessä on lieriömäinen osa ja antaa sen halkaisijan sitten automaattisesti tähän tyyliin. Sitten voidaan ottaa myös esimerkiksi pinta-alamittoja. Jos lähdetään katsomaan vaikka tätä osaa, niin voidaan tästä ottaa 3 pisteellä pinta-ala 0,735 neliömetriä. Toinen esimerkki voitaisiin ottaa vaikka tästä samasta jalustasta. Näin. Eli tämmöisiä mittoja pystytään ottaa ja myöskin kulmamittoja pystytään ottamaan.
Sitten jos esimerkiksi haluttaisiin tarkastella tätä hallia vähän niin kuin ehkä selkeämmin, niin voidaan ottaa tämmöinen clipping box, eli pystytään rajaamaan kaikki ulkopuolelle tästä mallista, pois lukien tämä yksittäinen halli. Otetaan sinne 50 metriä vaikka boksin kooksi, joka on suurin piirtein lähellä, ja klikataan. Ja sitten voidaan säätää tätä boksin kokoa, että kuinka paljon sitä halutaan rajata. Ja nyt jos tämmöisessä rakennuksessa voi olla ihan järkevää rajata vaikka katto pois, niin me pystytään tarkastelemaan näitä sisuskaluja täällä ilman kattoa, joka on ehkä vähän järkevämpi tapa tehdä sitä. Sitten tänne pystytään tuomaan 3D-malleja, mikä on yksi parhaista ominaisuuksista. Eli tässä tapauksessa mulla on täällä 3D-malli valmiina, joka on OBJ-muodossa. Muitakin formaatteja pystytään käyttämään. Tässä tapauksessa käytetään OBJ:ta, joka nyt tuli tänne tämä osa. Ja nyt tämä pystytään täällä siirtelemään. Jos halutaan nyt vaikka tuonne halliin siirtää, mitä äsken katseltiin, niin voidaan se raahata sinne halliin ja asemoidaan se nyt vähän fiksummin. Eli tuo nyt otetaan tämmöinen tankkiosa ja pyöritellään se ensinnäkin oikein päin. Laitetaan se oikeaan korkoon. Näin. Nyt me voidaan sitä vähän asemoida sitten, että mihinkä kohtaa se täällä voisi sitten tulla. Näin. Tämä on myös, sen lisäksi täällä pystytään sommittelemaan ja pystytään katsomaan, että miten meillä mahtuu joku rakenne jonnekin, niin täällä pystytään myös varmistamaan se, että miten tämä kappale tuodaan tänne tilaan. Eli tämä haalausreitti pystytään varmistamaan ihan kuljettamalla tätä kappaletta täällä tilassa ja katsomaan, että jos on vaikka todella ahdas tehdasalue, niin pystytään katsomaan, että miten joku iso uusi säiliö tai vastaava pystyttäisiin sinne paikalliset tuomaan. Myöskin sitten täällä tästä itse, nyt jos jätetään se vaikka tuohon, niin tästä 3D-mallista pystytään myös ottaa näitä erilaisia mittoja. Ja tämä on sitten myöskin sillä tavalla yhteydessä tähän pistepilviin, että täällä pystyy näitä mittoja ottamaan. Sitten täällä pystytään luomaan tämmöisiä erilaisia geotageja, eli pystytään merkitsemään erilaisia tietoja näihin pistepilviin tai myöskin näihin osiin, mitä tänne on tuotu. Esimerkiksi vaikka tässä tapauksessa voitaisiin tuoda tänne kuva, eli mennään täältä tänne geotageihin, lisätään esimerkiksi vaikka tuohon nyt geotagi, laitetaan sen nimeksi säiliö ja lisätään täältä sitten kuva, joka tulee tänne näkyviin. Niin nyt sitten kun täällä pistepilvessä seikkailee ja päätyy sitten tänne halliin, jossa on tämä osa, niin tämä säiliö, niin täältä pystytään sitten aina tämä kuva avaamaan. Ja tämä pystyy olemaan joku muukin kuin kuva. Tämä voi olla Excel-tiedosto, tämä voi olla Word-tiedosto, tämä voi olla PDF-tiedosto. Esimerkiksi vaikka tämän osaluettelo tai mittapiirustus pystyttäisiin tähän linkittämään. Tai sitten meillä voi olla ihan vain tämmöinen tagi, jossa lukee vaikka joku yksi tieto, että tämä säiliö, jossa on vaikka valkolipeää tai jotain vastaavaa. Eli siinä ei tarvitse tietenkään myöskään olla sitä upotusta, että voidaan vaan tai sitä tiedosto-upotusta, että voidaan vaan merkitä erilaisia asioita tänne. Tässä on niin kuin nämä pääjutut, mitä täällä pystytään tekemään täällä TrueViewin ilmaisohjelmassa. Eli ilmaisohjelmalla pystytään kuitenkin aika monipuolisesti tekemään asioita. Tosiaan nämä 360 asteen panoraamakuvat, niin nämä on täällä myöskin mukana sitten aina kun näitä pistepilviä toimitetaan. Täällä pystytään vaikka hyppäämään
pisteestä toiseen. Se hyvä näissä valokuvissa on, että näistä kun katsotaan, niin ei ole katvealueita, eli joka puolelta on minne valo pääsee, niin sieltä on myöskin sitten olemassa dataa, eli pistepilvessä on se ongelma tietenkin, että sitten asiat, joita ei skannata, niin voi jäädä katveeseen, niin silloin meillä sitä ongelmaa ei ole tässä valokuvan puolella. Tässä on tuotuna autotalli tähän toiselle puolen tietä, niin se näkyy myös täällä valokuvapuolella. Tämmöinen lyhyt demo siitä, että mitä tällä TrueViewillä pystyy tekemään. Toivottavasti tästä oli hyötyä ja mielellään kerrotaan lisää myöskin näistä vaihtoehdoista. Ja myöskään tämä TrueView ei ole ainoa vaihtoehto. On olemassa myös ohjelmisto, jolla on enemmän mahdollisuuksia. Ja me myöskin sitten koulutetaan tarvittaessa aina tämän ohjelmiston käyttöön, jos meiltä laserkeilausprojektin tilaa. Toivottavasti tästä oli hyötyä ja ollaan kuulolla. Kiitoksia.